Joo, kaviarklubin ilta tänään Turussa niin on ollut kiva. Itselle tietysti, kun on ollut vähän puheissa tuolla edessä, niin on aina semmoista erilaista, mutta tämä ilta on mennyt hyvin, koska mä oon jo tavannut 8 eri potentiaalista yhteistyökumppania, keskustellut 2 kanssa, jolla on 6 liiketoimintaa ja siinä on ollut mielenkiintoisia kasvun ja kehittämisen asioita ja toisaalta on sitten nähnyt muutaman ihan siviilitutunkin, että ollut hieno ilta täällä Submarinassa täällä Turussa ja toivottavasti tuun joskus uudestaan.